Mikäs ritinä ja ratina täältä kuuluu? Kuunnelkaapas. Katsotaanko. Oho, oho. Käyhän se lohen savustaminen näinkin. Tosin en tiedä mitä tästä tulee. Vai tuleeko yhtään mitään? Oho, oho. Tähän alkaa pikkuhiljalleen olemaan niin kuin ehkä ready. Tämä projekti. No. Antaa vielä kotposen aikaa siinä olla. Eiköhän tästä ihan hyvää tule. Tämmönen video vielä tähän kohtapuoliin alkavaan sunnuntai-iltaan. Saattaa olla vähän parempaa tämä kuin päivällinen jääkaappikylmä rapulan karkottaja. Hyvin paljon mahdollista. Slurps, slurps.